Morjes! Tervetuloa seuraamaan meidän uusinta videota. Me Eliaksen kanssa käytiin vähän testailemassa näitä Discmanian uusia kiekkoja, jotka on tehty siellä Ruotsin tehtaalla. Ja ensimmäisessä jaksossa meillä on testattavana tämä P2. Meillä on 2 kappaletta, tämmönen P2-prototyyppi ja sitten ihan tämä stokkiversio. Ja Elias voisi kertoa meille vähän enemmän tästä kiekosta. Joo, elikkä P2 itsessään on tosi tuttu kiekko, varsinkin mulle. Mä oon aina heittänyt ja putanut P2. Ja siksi mä olin aika innoissani, kun nämä uudet P2 tuli mulle testiin. Eli tää Proto P2, tää tuli vähän aikaa sitten ulos ja nää oli itse asiassa myynnissäkin jo. Tää on tosi hyvän tuntunut käteen. Tää muovi, tää on itse asiassa Flexiltään 2,5. Eli näitä on siis kolmenlaisia, Flex 1, 2 ja 3. Mutta nämä prototyypit oli 2,5, eli se on silleen vähän erityinen. Tää muovi on, gripikästä, tästä saa hyvän otteen, mutta silti tää on semi-jäykkää. Itse varsinkin tykkään putterissa just jäykästä muovissa, puttiputterissa lähinnä. Uutena, kun lähdin heittää näitä, niin ne oli itse asiassa aluksi aika ylivakaita, kumpikin näistä. Eli pystyi heittämään tosi lujaa, jopa flättinä, ja se feidas niinku loppui ihan kunnolla. Oikeastaan näissä kahdessa kiekossa erona on se, että tää Proto, tää on vähän korkeampi profiililtaan. Ja itse asiassa mä tykkään enemmän käteen tästä tuotantorunin P2. Mun mielestä tää on vähän matalampi, tuntuu paremmalta omaan käteen, lähtee paljon puhtaammin kädestä. Tää tuotantoruni on Flexiltään 2, eli tää on vähän pehmeämpää kuin toi Proto. Mihin mä itse käyttäisin näitä kiekkoja on totta kai puttaamiseen. Tää on hyvän tuntunen kädessä, lähtee puhtaasti kun puttaa. Ja lentorata on semmonen tosi luotettava. Uutena nää feidaa vielä jonkin verran, on semi-ylivakaita. Et pystyy puttaa vaikka kovankin vastatuuleen ja ei tarvitse huolia siitä, että kiekko vaikka kippaisi yli tai vastaavaa. Ja sit heittoihin myös tää on hyvä, varsinkin uutena, koska tää on ylivakaa. Täällä voi heittää lujaa, flättinäkin ja loppuun se aina feidaa vähän vasemmalle. Ja sit mä uskoisin, mä en oo vielä ihan varma, koska mä oon heittänyt vasta about tän päivän ajan näitä kiekkoja. Mut sit kun tää kuluu, niin mä uskon, että tästä tulee edelleenkin suorempi ja sit lopulta vähän alivakaa. Eli sit tän kiekon käyttöikä on tosi pitkä, koska tää on aluksi ylivakaa, sit kuluu luultavasti suoraksi ja lopulta varmaankin alivakaaksi vielä. Mä voisin itse lisätä tähän, että mä oon nyt putannut ehkä 4-5 vuotta tuolla Westsidein kilvellä, medium kilvellä, ja kun mä vertaan tätä muoviin, niin tää on tosi gripikäs. Tää on mun mielestä gripikkäämpi kuin se, mutta tää on vähän jäykempää muovia. Ja itekin tykkäsin putata täällä tosi paljon, ja mä oon siis, itse tykkään puttereita heittää. Mulla on tälläkin hetkellä 8 heittoputteria bagissa. niin heittelin tällä, niin oli kyllä ihan supermukava käteen, kun tää ei ole mikään semmonen supersyvä tää rimmi. Ja tässä on hyvän gripin, niin tää oli kyllä just semmonen, mikä ainakin itsellä menisi heittoputteriksi ja miksei jopa puttiputteriksi bagiin. Mä oon samaa mieltä. Tää on heti uutena jo tosi luotettava putteri. Eli heti kun sä otat tän käyttöön, sä tiedät tasan tarkkaan mitä tää tulee tekee. Tää ei tee mitään äkillisiä liikkeitä. Sä tiedät, että se menee suoraan ja feidaa. Niin kuin te varmaan huomasitte, niin me haluttiin Eliaksen kautta ottaa tähän tämmönen vähän erilainen näkökulma tähän heittämiseen. Eli meillä on Elias heittää niin kuin pro-pelaajan näkökulmasta, tietää näistä kiekoista tosi paljon. Sitten mä edustan semmoista perusamatööripelaajaa, jotka heittää sen päälle 100 metriä. Ja sitten meillä on Millis heittämässä, sitten mä luulen, että Millis heittää semmoisen 95 metriä. Mä oon itse aiemmin tykännyt putata just vanhan runin kuluneilla P2, just sen takia, että ne on kulunut tästä pohjasta jo melko paljon, että ne on niinku tosi matalia. Niiden profiili on tosi matala ja mä tykkään just putissa siitä, että mitä matalampi kiekko, niin sitä paremmin se lähtee niinku kädestä. Ja miksi mä tykkään varsinkin tästä tuotantorunin P2 on se, että tää on profiililta aika matala. Eli tää itse asiassa tuntuu jo uutena profiililta aika samalta kuin mun puttiputterit, jotka on tosi kulunut. Ja verrattuna tähän Protoon, mitä luultavasti muutama tai jopa monikin katsojista ainakin heittänyt, tää Proto oli profiililta aika korkea. Jotkut tykkää siitä, mutta mä itse asiassa tykkään enemmän tämmöisestä matalasta. Ja tää tuotantorunin P2, tää on vähän matalampi kuin tää Proto. Eli jos joku teistä on heittänyt Protoa,
niin sit voi olettaa, että tuotantoruuni tää on vähän matalampi. Mitäs Elias, tuleeko sulla tää kiekko käyttöön tai bagiin? No mä luulen, että ehkä tää yksilö just ei välttämättä tuu, koska mä itse tykkään puttaa vähän kovemmalla kuin tämä. Mä puttaan nyt P-Lanin P2, joka on tätä vähän jäykempi vielä. Mutta tää kiekko on muodoltaan tosi hyvä, että sit kun se Flex 3, eli tätä vähän jäykempi kiekko tulee ulos, sitä mä haluan kyllä todellakin kokeilla, koska mä uskon, että siinä voisi olla mun uusi puttiputteri. Mutta tää kyseinen yksilö luultavasti ei tuu bagiin. Joo. Alright. Hei, kiitos teille kun jaksoitte katsoa tän. Ja me lähdetään nyt Eliaksen kanssa heittämään vähän midari-osastoa Discmanialta, niin katsotaan, koska me siitä saataisiin sitten vähän video ulos myös. Jes. Morjens Morjesta vaan munkin puolesta.